Joo, tässä taas. Espanjassa on kai uusi hallitus sinänsä, mikä on tällainen vasemmistolainen vähän sosialistihallitus sinänsä, että 4 vuoden jatkokausi on tälle kai tiedossa, no ainakin olisi, joskin vähän epävarmaa, että kestääkö koko ajankaan. Lupauksia kai kuuluu tällaisia, että halvempaa ruokaa ja lapsille maksuton joukkoliikenne sinänsä, ihan kiva lupaus sinänsä. Mutta voiko se ratkaista Espanjan talouskriisi, jossa se on, ja saako se syntyvyyttä nousee? Espanjan tilanne on aika karmea sinänsä. Eläkeläisille maksetaan enemmän kuin joillekin perustyöntekijöille, ja eläkeläisiä on liikaa verrattuna työtä tekevää väestöä, että tässä on pieni matemaattinen ongelma. Vähän niin kuin Suomellakin edessä, mutta Euroopassa Espanja on aika pitkällä tässä vanhemmimisessä ja eläköitymisessä. Eli tässä ollaan vähän mielenkiintoisen tilanteen äärellä. Ja tämä nykyinen hallitus on saanut kannatusta myös sillä, että tässä on se on luvannut armahduslakia ja muita vastaavaa näille Katalonian ja muiden kapinallisille, jotka haluaisi itsenäistyä. Ja tässä onkin sitten mielenkiintoista, jos se saa sen voimaa, niin no, siellä saa kannatusta ja edustajia myös sitten kai tässä, että tässä kalastellaan monessa paikassa. Ja tämä on hieman saanut vähän vastustusta. Oikeistolaishallitukset on noita äärioikeistoja ja muita vastaavaa, mutta kun ottaa huomioon, että oliko se vasemmisto- ja sosialistihallitus on jossain vaiheessa aiemmin kannattanut Venezuelan talouspolitiikkaa, sanoisin, että kaikki on ääriä tässä vaiheessa, jos haluat tätä nyt sanoa. En oikein tiedä, missä mennään Espanjassa. Mutta tämä on Espanjan tilanne tässä vaiheessa. Hallitus on ainakin läpäissyt äänestyksen, mutta vastustus on aika tiukkaa tässä vaiheessa, ja tässä yritetäänkään oikeusteista pysäyttää tätä armahduslakia, sinänsä tiedän, mitä siinäkin käy sitten. Ja tässä on kai hieman väkivaltaisesti yritetty parlamentin istuntoakin keskeyttää, että poliisi on joutunut koittaa pitää tätä sotkua nyt jollain tavalla kurissa sinänsä. Eli tämä on niin kuin Espanjan tilanne sinänsä. Tässä on kaikenlaisia lupauksia, niin kuin sanoin tästä ruoan hinnan alentamista ja joukkoliikenteessä myös helpotusta asuntovelallisille ja työajan viikoittaista lyhentämistä ja äitiys- ja isyyslomaa pidennettä sinänsä ja muita vastaavaa. Ja korvauksia katolisen kirkon no, hyväksikäyttö uhreille ja ennen muita vastaavia, translakia, aborttioikeus, kaikkea näitä sinänsä. Eli tämä voi aiheuttaa vähän sotkua Espanjassa sinänsä. Mä pitäisin itse tätä perusongelmana Espanjassa on niin kuin se, niin kuin sanoin, suuri määrä eläkeläisiä ja liian vähän työntekijöitä. Eli tämä on se perusmatemaattinen ongelma, kun syntyvyys on romahtanut vuosikymmeniä sitten ja velkaa on tullut liikaa. Ja kun eläkeläiset on aktiivisia äänestäjiä ja on huolissaan eduista ihan oikeutetusti, koska kun vanha tarvii ylläpitoa, asunto, ruoka, lääkkeet, no hoito, ne maksaa ja vaatii työntekijöitä. Ja mistä sä saat rahat? No, syntyvyys on romahtanut, ne ei ole työntekijöitä ja muita vastaavaa. Ja kuten muuallakin Euroopassa on nähty, maahanmuuttajat joiltain alueilta, niin ne ei olekaan tuloa yhteiskunnalle, ne on menoa. Ja vähän kiristynyttä tilannetta muutenkin sinänsä. Siellä on vähän karuja tapauksia ollut. Eli Espanjan sosialistihallitus, vasemmistolainen, ja oli se oikeistolainen ja minkälainen tahansa, hienoja lupauksia se voi tehdä. Mutta se ei voi matematiikalle mitään. Ja se todellisuus on aika karu, mikä on tulossa. Katsotaan nyt, istuuko se koko ajan. Voihan se olla, ja se lupailee tarpeeksi. Ja ihmiset, koska ne haluaa uskoa sen lupauksia, äänestää sitä sinänsä. No, katsotaan nyt, miten tapahtuu. No, eiköhän sitä tarkempaa tietoa ja muuta lähde ehkä tulemaan Espanjan tilanteesta. Sotkua siellä joka tapauksessa on. Edelleen. Lisänä haluaisin sanoa, mä oon edelleen sitä mieltä, että Espanja voi olla se, joka kaataa euron oikeasti. Koska, no, sillä on liikaa velkaa ja homma menee melkoiseksi sotkuksi. Tässä kaikki. Jatkuu.